tilauskuvaamo Wes Art on Kempeleessä toimiva valokuvaamo. Vuodesta 2001 toiminut yritys on uuden yrittäjän myötä erikoistunut henkilökuvauksiin ja yhä kasvavassa määrin lapsikuvauksiin. Teemme myös hääkuvausta, muotokuvausta, ylioppilaskuvausta, lemmikkieläinten ikuistamista sekä rippikuvausta. Vierailu Wes Artilla palkitsee kuvilla, jotka kertovat lämmöstä ja inhimillisyydestä, aidoista tunteista ja elämästä. Ota yhteyttä ja varaa kuvausaika.